Esplanaadi Oy kasvanut hyvin nopeasti viimeisen 3 vuoden aikana. Noin 1 5 miljoonaan ja kasvu tulee jatkumaan edelleen tänä vuonna vahvasti. Vuosi tulee päätymään noin 15% myynnin kasvuun ja siitä jatkamme eteenpäin niin, että 3-4 vuoden päästä tavoite on olla 10 miljoonan liikevaihdon yritys. Tätä kasvua tukemaan olemme luoneet strategiaa, jossa pienillä on suuri merkitys. Kun vientimarkkinoille lähdetään, niin emme voi lähteä sinne bulkkituotteilla, vaan meidän täytyy löytää omia sopivia niche-tuoteryhmiä, joiden markkinat kuitenkin Euroopassa tai Pohjois-Euroopassa ovat